kiiston aikaiseksi. Kiekko maalin eteen, Piitulainen, Rystylän, ei onnistu. Immonen ensimmäinen rangaistus on tulossa, se on tulossa Kalpalle. Immosen kääntö, meneekö se jopa? Oma maali kyllä menee, ei voi olla totta! Ei voi olla totta! Kalpa tuulettaa 1-0 osumaa, Jarkko Immonen. Olssonen tekee ensimmäisenä maalinsa liigassa. Kiekko viivaana, laukaus lähtee, se menee yli ja se tulee sieltä Daniel Lebedevin selän kautta maaliin. Tuntuu, että tänään varsinkin vastustajan maalille oli aika hankala päästä. Joo, ja ne väitän jopa, että ihan tahallaan yrittävät sitä estää. Joku 17 vuotta matkahommia, niin teiden, mä ootan sitä Autoliiton teiden ritaripalkintoa, koska joka viikko käyn kotona. On se kyllä kova saldo painaa toi parapeleja. Kyllä. Se tuntuu päässä, mutta se tuntuu myös muuten alapäässä. Todella kypsää pelaamista. Meillähän täällä nyt ei semmoista kulttuuria vielä ole tullut, että kun noita voittoja jos tulee peräkkäin, niin miten niihin suhtaudutaan. Ja me ollaan semmoisella opintiellä tässä nyt. Hienoa, että saadaan opiskella sitä, mutta kyllä neljä voiton ottaminen, niin se on aika... Se on harvinaista kuin parrakas uimari, kilpauimari, yhtä harvinaista. Ei ole kovin yleistä ollut meillä. Santeri Virtanen, hyvä pudotus Latvalalle, viivaan nyt on tilaa Parikalla. Parikka laukoo ja minne pomppii maalin katolle. Ja sieltä Äsilä ja maaliin! Sieltä käy taistelemassa Matias Mäntykivi kiekon maaliin, joten on erikoinen osuma. Hyvin hiljaisen laukauksen, mutta se menee maalille saakka. Nyt on terä irti, Velartilta. Joo, vai onko... Koko muovi lähti. Kyllä. Lähtee ihan toi koko kantaosa joo, irti. Tota muuten en ole nähnyt kyllä ihan justiinsa, että lähtee. No siihen tulee vääntöä sen verran ja onneksi nyt Velartille ei itselleen käy tuossa mitään, mutta... Mutta kyllä tässä menee Santa tiimalasissa valuu. KK kannalta nyt on mahdollisuus! Hihihettä! Siinä lähtee Setänen hakemaan tyhjää maalia. Toissäärässä pitkä matka, joten ei tästä Jasu pääse myöskään uutta mailaa ottamaan. Ja mitä tekee Lindberg? Kahmii kiekon omaan maaliin. Nyt oli erikoinen maali ja Kalpa siirtyy 2-1 johtoon. Heljanko yrittää maalia! Heljanko nostaa! Olisiko mennyt Puhakka Lepsi? Veitkö Christian Heljangolta maali? Varmaan voi olla, että vei. En tiedä, että vastustella on tyhjä maali, niin saa nähdä, tuleeko unta ensi yönäkö. Jää vähän harmitta. Risto Duffa, minkälainen 60 sun silmiin tänään nähti? Tässähän näitä 60-vuotiaita on.